Hyvää päivää kaikille ja oikein hyvää syksyn alkua. Ja niin kuin nähdään, niin syksy on lähtenyt vauhdikkaasti käyntiin ihan jo säiden puolesta. Varmistetaan, että ymmärretään syksyn tulleen. Ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Osaamisen huoltovarmuus on tullut semmoisena uutena sanaparina tuonne opetus- ja kulttuuriministeriön puheeseen hyvin vahvasti. Ja siihen on tietysti vaikuttanut kovin monet asiat, jotka tässä meidän ympäristössä on muuttuneet ja asioihin kiinnitetään ihan eri tavalla huomiota. Ja eri tavalla työskennellään yhdessä eri sektoreiden kanssa, tietysti siellä valtionhallinnon tasolla eri ministeriöt, mutta myös sitten hyvin paljon suoremmin teollisuuden ja eri lohkojen kanssa elinkeinoelämässä. Se, mitä ymmärretään sillä huoltovarmuudella, niin miten me varmistetaan, että yhteiskunta toimii kaikenlaisissa tilanteissa. Silloin kun on häiriötilanne tai poikkeusolot, niin miten me turvataan yhteiskunnallisten toimintojen, talouden, tuotannon ja palveluiden jatkuvuus. Tästähän on kyse hyvin vahvasti. Ja semmoinen perushavainto, mikä tietysti on tehty jo aikaisemminkin, on se, että se valmius rakennetaan niinä aikoina, kun vielä menee hyvin. Ja tässä mä luulen, että koko suomalainen yhteiskunta on aika paljon saanut oppia siitä, että me ei ole aina pidetty mielessä sitä, että saattaa tulla huonommat ajat tai kovasti erilaiset ajat. Tuolla opetus- ja kulttuuriministeriön puolella mä olen joskus sanonut, että me joudutaan vähän sieltä saranapuolelta tunkemaan mukaan erilaisiin konklaaveihin. Ja siinä tähän huoltovarmuuteen liittyvissä asioissa myös se osaaminen, mitä rakennetaan koko meidän kasvatus, koulutus, tiedejärjestelmän kautta. Ja sitten myös hyvin vahvasti, mikä tuli tuossa alkujuonnossa esille, kansalaisyhteiskuntaa vahvistamalla. Eli nuoriso, taide, kulttuuri, liikuntapolitiikka. Nämä on kaikki hyvin olennaisia, kun me ajatellaan sitä, että me pystytään kansakuntana toimimaan ja pärjäämään kaikenlaisissa oloissa. Mehän on jouduttu katsomaan asioita hyvin uudesta näkökulmasta, joka toisaalta on tuonut paljon sen huolenaiheita ja toisaalta myös ihan uudenlaisia mahdollisuuksia. Tämä geopoliittisen tilanteen raju muutos, niin se heijastuu ihan kaikkeen, mitä tapahtuu tietysti suomalaisessa yhteiskunnassa, mitä meidän elinkeinoelämässä tapahtuu. Me on otettu ikään kuin annettuna se, että meillä on isoja mahdollisuuksia tämän NATO-jäsenyyden myötä avata ihan uudenlaisia ovia. Se tapahtuu hyvin luontevasti tuolta TKI-puolelta, jossa on siis tutkimus, kehitys, innovaatiotoiminta, ja selvästi havaitaan, että me olemme entistä luotettavampi kumppani USAssa. Päästään avaamaan semmoisia ovia, jotka ennen oli siviilipuolelle kokonaan suljettuna. Ja siinä nähdään, että se meidän kansainvälisesti arvioiden kovinkin korkea koulutustaso ja sitten meidän isot panostukset TKI-toimintaan, jotka nyt on lähdössä toteutukseen, ne kiinnostaa hyvin paljon. Ja samoin se, että me on pystytty tekemään semmoisia valintoja, ei etukäteen, vaan laatuun, tieteen laatuun, excellenssiin perustuen ja se, että siihen kytkeytyy elinkeinoelämän yhteistyö, niin Suomen Akatemian rahoittamat lippulaivat, ne on juuri niillä teknologioiden aloilla, joita on kova kysyntä maailmalla. Aikaisemmin siviilipuolella meillä ei ollut juurikaan pääsyä esimerkiksi DARPaan ja sinne puhumaan asioista tai sitten pääsemään Naton kautta tutkimushankkeisiin, ja nyt nämä ovet on avautumassa ja totta kai siinä on valtavia mahdollisuuksia myös meidän elinkeinoelämälle, vielä suurempia, mutta myös ihan tieteelliseen tutkimukseen. Ja tietysti EU-tasolla puhutaan hyvin paljon siitä, että meidän pitäisi vahvistaa strategista autonomiaa. Ja silloin me puhutaan siitä osaamisen, tieteen, teknologian autonomiasta, sen kilpailukyvystä globaalilla tasolla, mitä EU:ssa voidaan tehdä, jotta me olemme vahvempia. Ja vähän enemmän voidaan itse päättää niistä, keiden kanssa yhteistyötä tehdään, ja ettei synny niitä haitallisia riippuvuuksia. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia, ja sitä kotimaisella politiikalla tietysti toimeenpannaan.
No näistä kriittisistä aloista. Tällä hetkellä, kun meidän väestörakenteen muutos on niin rajua kuin on, niin voisi sanoa, että osaamisen huoltovarmuuden kannalta lähestulkoon kaikki alat ovat muuttuneet kriittisiksi. Meiltä puuttuu ihmisiä, meiltä puuttuu todella paljon ihmisiä. Ja hyvin paljon sitten tämä koulutus-kasvatusjärjestelmä kantaa huolta siitä ja ottaa vastuuta, että miten me saadaan integroitua ne, jotka tulee työperäisen maahanmuuton kautta Suomeen, joita me tarvitaan hyvin paljon lisää, ja sitten miten me pystytään työllistämään ne maassa asuvat maahanmuuttotaustaiset henkilöt, jotka vielä eivät ole työn syrjässä kiinni. Siinä on iso tekeminen meillä kaikilla ja erityisesti tämä koulutusjärjestelmä pystyy tekemään paljon. Nämä kaikki linkkautuu meidän korkeisiin työllisyystavoitteisiin ja niissä on sitten päästävä eteenpäin. Kriittisiä aloja yhteiskunnan kannalta, no sote-alat kaikki tiedetään, mutta siellä on hyvin runsaasti muitakin toimialoja, esimerkiksi koulutuksen puolella, josta puuttuu väkeä. Teollisuuden tai elinkeinoelämän kannalta on tunnistettu, että meidän pitää tuottaa myös semmoista yleisosaamista. Maassa on valmisteltu matemaattis-luonnontieteellisen tekniikan alan osaamisen varmistamisen strategia ja sen täytäntöönpano on kovassa vauhdissa. Ne kaikki, mistä meillä on kasvun mahdollisuudet, jos me ajatellaan vihreätä tai puhdasta siirtymää, sen toteuttamista, koko kestävyysmurrosajattelu, niin kyllä se tarvitaan matemaattis-luonnontieteellistä osaamista ja sitä ilmasto-osaamista yhä laajemmille joukoille. Meillä on ikään kuin tämmöinen uudenlainen yleissivistyksen tarve, on se, että mitä kestävyysmurros tarkoittaa ihan kaikkien osaamiselle, miten me varmistetaan se ammatillinen osaaminen, miten varmistetaan huippuosaaminen niin, että meidän elinkeinoelämä pystyy hyötymään niistä isoista mahdollisuuksista, joita tämä tuottaa. Ja totta kai tieteen ja teknologian kehitys. Paljon on puhuttu siitä, mitä tekoäly tuottaa eri sektoreilla, minkälaisia osaamistarpeita ja miten se toisaalta vahvistaa osaamisen hankkimisen mahdollisuuksia. Meillähän on käynyt takavuosina sillä tavalla, että niin ammatillisessa koulutuksessa kuin korkeakoulutuksessa niin meiltä uhkasi hävitä kriittisiä osaamisen aloja. Esimerkiksi kaivannaisteollisuus melkein ajettiin alas, aloitettiin uudelleen uudenlaisella panostuksella tai sitten vaikkapa valimoteollisuus ammatillisessa koulutuksessa. Ja nyt tämä vuoropuhelu siitä, että mistä kaikesta meidän pitää huolta, ja sitä on todella tärkeää, että me käymme sitä kaikki yhdessä. Ja sen takia on hyvä, että nyt huoltovarmuusorganisaatio on ottanut tämän kysymyksen myös kokonaisuutena haltuun. Me ei tempasta sitä osaamista yhtäkkiä, jos se perusta on murtunut. Tämä on se perusviesti, että normaalioloissa meidän täytyy yhdessä pystyä katsomaan entistä paremmin, että mitä aloja, mille meidän pitää suunnata koulutusta ja sitten myös tietysti osittain tätä TKI-panostusta. Yleinen osaamis- ja koulutustaso, sen nostaminen, se on hallitusohjelmassa tavoitteena ja se on mitä suurimmassa määrin tätä osaamisen huoltovarmuutta. Me kaikki tiedetään, että meillä on parantamisen varaa siinä, että mitä meidän nuoret osaavat, mitä ne ovat oppineet koulussa, verrataan sitä kansallisesti tai kansainvälisesti, trendi on ollut huono. Meidän pitää päästä sitä kääntämään ja siihen onneksi on voimavaroja tulossa. Mutta myös sitten tämä koulutustaso. Se tulee joillekin yllätyksenä edelleen, että me emme ole se koulutetuin kansakunta. Me olemme nuorissa aikuisissa, kun katsotaan koulutustasoa korkeakoulututkinnon suorittaneissa, niin me ollaan OECD-maiden keskiarvon alapuolella hyvin runsaasti. Ja se viesti aika monelta teollisuuden alalta on se, että tässä pitää päästä eteenpäin. Ja se taas alleviivaa sitä pitkäjänteisen politiikan merkitystä, koska niitä korkeakoulutettuja tai ammatillisesti koulutettuja ihmisiä oikeille aloille ei tempasta tuosta noin vaan.
Meillä on tämmöinen, mitä me puhutaan vähän, että on semmoinen koulutuksen korjaussarja, eli jatkuvan oppimisen kokonaisuudet, pieniä kokonaisuuksia, joilla saadaan täsmäkoulutettua ihmisiä juuri esiin tuleviin tarpeisiin. Mutta ne pienet osaamiskokonaisuudet ei toimi, jos se perusta ei ole kunnossa, esimerkiksi se matemaattis-luonnontieteellinen osaaminen. Eli pidetään koko porukka mukana tässä keskustelussa ja ennen kaikkea pidetään Suomessa asuvat ja Suomeen tulevat maahanmuuttajataustaiset ihmiset mukana siinä, että me saadaan se hyöty irti ja me saadaan se ihmismäärä, jota me tarvitaan näiden kriittisten osaamisten tason ja volyymin ylläpitämiseksi. Ja tässä meillä kaikilla on todella paljon yhteistä työtä tehtävänä. Oikein hyvää seminaaria kaikille täällä salissa ja siellä lankojen, tai mitään lankoja ole, mutta siellä päässä oleville joka tapauksessa. Ja tehdään yhteistä hyvää suomalaisen yhteiskunnan elinkeinoelämän hyväksi jatkossakin. Kiitos.